Käyn tässä omassa esityksessäni nyt läpi tämmöisiä tärkeitä asioita täältä rokotuskattavuustietojen niin kuin taustalta. Ja se tärkein työhän tehdään siellä kentällä, missä kirjataan ne rokotteet. Ja sen lisäksi, että rokotteet siellä kirjataan oikein ja rakenteisesti, niin myös tämä tiedonsiirto on keskiössä siinä, että sitten saadaan meille tänne THL:lle rokotusrekisteriin riittävästi rokotustietoja, joiden perusteella voidaan sitten laskea esimerkiksi näitä rokotuskattavuuksia. Käyn esityksessä läpi eri asioita tästä sähköisestä kirjaamisesta ja sen hyödyistä ja siitä, mihin me kaikkeen pystymme käyttämään sitten näitä rokotustietoja muuhunkin kuin siihen kattavuuksien laskemiseen. Ja loppuosassa esitystä käyn läpi muutamia semmoisia haasteellisia tilanteita ja sitten niitä tärkeitä asioita tähän liittyen. Ja kyllähän se näin on, että tämä rokotusten huolellinen kirjaaminen on osa sitä rokotteen antajan niin kuin ammattitaitoa ja laadukasta rokotustoimintaa. Ja se, että sitä kirjaamista siellä tehdään niin, että sitä tehtäisiin sitten asianmukaisesti. Ja lakihan oikeasti määrää sen, eli meillä on rokotuksia koskeva asetus, joka määrää sen, että mitä sieltä, minne ne rokotustiedot tulee kirjata ja mitä sieltä tulee kirjata. Ja tosiaan nämä rokotukset tulee kirjata potilasasiakirjaan, rokotusten seurantalomakkeelle tai vastaavaan kohtaan sähköisessä tietojärjestelmässä. Ja nykyäänhän siis käytännössä katsoen valtaosa Suomessa annettuista rokotuksista kirjataan nimenomaisesti sähköisiin tietojärjestelmiin, johtuen tietysti siitä, että miltei kaikkialla terveydenhuollon kentällä jo on tämmöiset sähköiset potilastietojärjestelmät. Ja tämä rakenteisesti kirjatut tiedot ovat tietysti tämä perusta tämän tiedon kehittyneeseen käyttöön ja siihen, että ne on käytettävissä monella eri tavalla. Ja rakenteinen kirjaaminen tietysti varmistaa sitä, että nämä tiedot on kaikkien käytettävissä niin kuin samassa muodossa. Ja rakenteinen kirjaaminen lisää sitä laatua. Ja kun meillä on rakenteinen kirjaaminen, niin sitten se mahdollistaa sen, että kaikki järjestelmät tavallaan ymmärtää sen kirjatun tiedon samalla tavalla. Ja tämä huolellinen kirjaaminen ja kattava tiedonsiirto sitten sieltä potilastietojärjestelmistä niin mahdollistaa sen rokotustietojen tallentumisen sekä tämmöiseen potilastiedon arkistoon, eli sinne kantapalveluihin ja sitten valtakunnalliseen rokotusrekisteriin. Ja tästä mulla on tämmöinen kuvaakin vielä, että mitä kaikkea hyötyä sitten siitä sähköisestä kirjaamisesta on. No, tämä kuvaa sitä, kuinka sieltä potilastietojärjestelmästä tiedot kirjatuista rokotuksista siirtyvät sekä tänne rokotusrekisteriin, jota THL ylläpitää, ja sitten myös tänne kantapalveluihin. Ja tämä valtakunnallista rokotusrekisteriä, jonka tietosisältö perustuu siihen avohilmotietopoimintaan niin, ja avohilmon kautta niin kuin meille siirtyviin tietoihin, niin sitten tätä rokotusrekisteriä niin hyödynnetään rokotuskattavuuden seurannassa, rokotusten hyötyjen ja mahdollisten haittojen arvioinnissa, rokotushankintojen suunnittelussa. Sitten näitä alueellisia tietoja niistä rokotuskattavuuksista, niin niitähän voi myös hyödyntää terveyskeskusten rokotustoiminnan suunnitteluun. Ja sitten potilastietojärjestelmistä vastaavasti nämä rokotustiedot tallentuvat myös kantapalveluihin, ja tämähän mahdollistaa sitten sen, että terveydenhuollon potilastietojärjestelmän kautta niin rokotustiedot on kaikkien terveydenhuollon toimijoiden käytettävissä sieltä potilastiedon arkiston kautta. Ja sen lisäksi tietysti oma kannasta kansalainen voi katsoa omia terveystietojaan, kuten juuri näitä rokotustietoja täältä, että mitä rokotuksia on annettu jossakin toimipisteissä. Ja asetus tosiaan määrää myös sen, että mitä sinne potilaskertomukseen tulee kirjata, ja siitähän on määritetty tällainen lista, tietysti rokotetun henkilötiedot ja milloin rokote on annettu ja mitä rokotetta on annettu ja
kaikkein tärkein rokotteen tunnistettavuuden kannalta on tämä rokotteen eränumero. Se on hyvin tärkeä osa tätä rokotuskattavuuden ja siis myös esimerkiksi rokotusturvallisuuden seurantaa. Sitten piti vielä merkitä sieltä se pistoskohta, rokotustapa ja rokotteja ja kaikki nämä sitten tulisi löytyä nämä kohdat sieltä potilastietojärjestelmästä rakenteisesti, jotta sitten kaikki kohdat voi sieltä kirjata. Ja tässä on ihan muutama tämmöinen ydinmuistiasia, virkkeet tästä rokotusten kirjaamisesta ja tilastoinnista. Rokote tulee aina kirjata tässä rakenteisessa muodossa sinne potilasasiakirjaan. Ja se on aina pitää tilastoida se rokotustapahtuma käynniksi potilastietojärjestelmää, eli kytketään se silloin siihen tilastointiin. Ja sitten se rokotustapahtumahan tulee kirjata käynniksi myös silloin, kun rokotus annetaan lääkärikäynnillä. Esimerkiksi niin, että jos lastenneuvola käynnissä on se lääkärin vastaanottoosuus, niin silti sille rokotustapahtumalle tulee tilastoida oma käynti. Eli lääkärille tulee se oma käyntitilasto, rokotteen antajalle tulee se oma käyntitilasto ja sitten merkitään käyntitilastoinnin jälkeen toteutuneeksi tuolla mediatrijärjestelmän ilmeisesti oma erityisominaisuuskin vielä. No sitten kun ne rokotukset on kirjattu rakenteisesti sinne potilastietojärjestelmään, niin tiedot annetusta rokotuksesta siirtyy sieltä potilastietojärjestelmästä rokotusrekisteriin osana avohilmatietokeräystä. Ja se siirtyy sieltä vain, jos se rokotustapahtuma on tilastoitu. Ja rokotuksia ei saa koskaan kirjata ja tilastoida tämmöisenä toimistotyönä eikä avustavana suoritteena, koska silloin se tieto ei sieltä pääse siirtymään. Ja nämä ohjeet koskevat myös opiskelijoita, jos siellä on terveydenhuollon puolella opiskelijoita perehtymässä vaikka neuvolatyöskentelyyn, missä paljon rokotuksia annetaan, niin jos opiskelija siellä antaa niitä rokotuksia, niin silloin jos hän niitä kirjaa, niin hänellä tulee olla sitten täysin samanlaiset oikeudet kuin muillakin työntekijöillä. Ja sitten pitää olla myös koulutuksella varmistettu, että ne kirjaamiset menee oikein. Toinen henkilö voi totta kai myös kirjata niitä sitten toisen puolesta, mutta viime kädessähän sinne sitten laitetaan kuitenkin aina se, että kuka sen rokotteen antoi, niin sen henkilön tieto myös. Ja sitten ihan hirvittävän tärkeä toinen laatikko on tässä diassa, eli tämä eränumerohan kirjataan sitten aina rokotepakkauksesta. Tämä rokotehan saattaa koostua esimerkiksi kuiva-aineesta ja liuottimesta, ja se rokotepakkauksen ulkopuolella oleva numero, niin se on se, joka yhdistää nämä kaksi osiota siitä siihen sellaiseksi kokonaiseksi niin kuin rokotteeksi. Ja tämä on hirveän tärkeää, että tämä eränumeron kirjaaminen. Sen sijaan sitten, jos eränumerossa tapahtuu joku pieni stiplu, esimerkiksi ei saa selvää, että onko siinä numerosarjassa nyt nolla vai O-kirjain, niin tällaiset asiat me pystymme kyllä täällä rokotusrekisterin päässä huolehtimaan ja hoitamaan. Me pystymme tunnistamaan rokotteen siitä huolimatta. Mutta tärkeää on, että se eränumero on kirjattu ja siitä rokotepakkauksen kyljestä. No sitten on hirveän tärkeää, että tieto on myös sillä rokotettavalla. Ja annetut rokotuksethan on hyvä merkitä myös siis rokotettavalle annettavaan terveyskorttiin tai kansainväliseen rokotuskorttiin, tai sitten lapsuusiän terveyskorttiin. Ja samallahan on tietysti erittäin helppo antaa ja kirjata ohjeet, että koska se seuraava rokotus on tarpeen. Ja tarkemmat ohjeet tähän rokotusten kirjaamiseen ja tilastointiin niin löydätte sitten täältä meidän infektiotaudit ja rokotukset sivustolla. Meillä on siis siellä erillinen oma osio rokotusten kirjaamisesta. Tuossa on semmoinen suora linkki siihen. Ja sitten ohjeita, täällä on siis ohjeita myös rokotusten kirjaamisen erityistilanteessa, esimerkiksi jos rokotteet on annettu muualla ja sitten niitä pitäisi kirjata. Ja sitten meillä on siellä erillinen alisivukin vielä usein kysyttyä rokotusten kirjaamisesta ja siellä on monta kysymysvastausparia, josta on hyötyä siinä omassa työssä.
No, rokotusten kirjaamisessa on näitä haasteita ja nämä olisi hyvä siellä ja on hyvin pitkälti varmasti paljon monilla alueilla pohdittukin näitä asioita. Mutta erilaiset potilastietojärjestelmät ja kirjaamiskäytännöt niin kuin voi vaihdella, ne kirjaamisen ohjeet ja muut. Ja se, mikä toimii jossain tietyssä potilastietojärjestelmässä, niin ei toimi toisessa. Ja ohjeet täytyy olla erikseen sitten aina siellä sitten paikalla käytettävissä. Ja rokottajien ja rokotuspaikkojen laaja kirjo on tietysti yksi semmoinen, että rokotuksia annetaan todella, todella monessa paikassa monien henkilöiden toimesta. Jälleen tämäkin palaa siihen, että kaikki, jotka antavat rokotuksia ja niitä kirjaavat, niin se koulutus on siellä hirveän tärkeää, perehdytys ja koulutus. Vaihtuvat työntekijät, opiskelijat, pitää myös muistaa, että heidät perehdytetään. Potilastietojärjestelmiin liittyvät päivitykset, tietokatkokset aiheuttavat ongelmia siinä, että se avohimotiedon siirto voi katketa. Ja tämä on semmoinen asia, jota me toivomme, että siellä ihan paikallisesti ja jatkuvasti seurattaisiin sitä myös omassa päässä sitä, että siirtyykö ne rokotustiedot. Tai ainakin ehdottomasti pitäisi olla rutiini, että jos vaikka joku päivitys tapahtuu potilastietojärjestelmään, niin silloin sitten terveyskeskuksen potilastietojärjestelmän pääkäyttäjä esimerkiksi tarkistaa, että varmasti kaikki pelaa. Ja potilastietojärjestelmään vaihtuminen tietysti on uusi tilanne, ja siinä tietysti tarvitaan taas valtava kasa sitten perehdytystä ja koulutusta, että hommat sujuu. Ja tietysti myös kaikenlaista teknistä varautumista ja valmistumista ja tarkistamista sitten tämmöisessä yhteydessä tehdään. Ja rokotussarjan toteutumiskattavuudesta me äsken jo puhuttiin edellisessä esityksessä. Ja tosiaan niin tämä kokonaisen niin kuin rokotussarjan yhteys, jos on kyse rokotteesta, jota annetaan tietyin ikävälein, vaikka 3 annosta, niin se aloituskattavuus on huomattavasti korkeampi kuin sitten mitä se sitten se koko vaikka 3 annoksen sarjan toteutumisen kattavuus. Ja tässä me todella toivotaan, että sit kaikkien annosten kirjaamiseen, tilastointi ja tiedonsiirton mahdollisiin ongelmiin niin kiinnitetään huomiota, että mistä voisi johtua tämä. Koska se viesti, mitä me kentältä saadaan, on se, että jos joku rokotussarja on aloitettu, vaikkapa viitosrokote pikkulapselle, niin sitten se yleensä jatketaan loppuun, että ei se kesken jää. Ja minulla on tässä esityksessä mukana tämmöinen esimerkki nimenomaan tästä viitosrokotteen kattavuudesta 2017 syntyneillä. Ja näette tuossa vasemmassa reunassa, niin viitosrokotteen ykkösannoksen osalta niin näyttää hyvin vihreältä meidän kuntakohtainen rokotuskattavuuskarttamme, eli rokotussarja aloitetaan käytännössä hyvin, eli lapsi on saanut vähintään siis 1 annoksen tosi hyvin. Ja sitten kun panemme siihen viereen vertailuun tämä viitosrokotteen 3 annoksen kattavuuskartta, niin näette kuinka väri vaihtuu, tulee jopa näitä punaisia alueita, eli kattavuus laskee selkeästi siellä, ja tässä se on vielä tässä oikeassa reunassa niin kuin kuvattu, että se aloituskattavuus on vuosien saatossa pysynyt hyvin korkealla, se pyörii yleensä aina tuolla yli 98%, jopa 99% tuntumassa, mutta sitten, että lapsi olisi saanut yhteensä 3 annosta rokotetta, niin se kattavuus on selkeästi matalampi. Ja tämähän ei ihan kerro, tavallaan ei pidä ottaa niin, että se on aina se 3. annos, joka sieltä puuttuu, vaan että sitä kirjaamisen ongelmaa voi olla myös tuolla välissä. Eli tavallaan onkin jäänyt 2. annos jotenkin, että ei ole kirjattu tai on käynyt niin, että joku tieto ei siirry tai muuta. Ja sitten taas 3. annos saadaan tänne tiedoksi, mutta siltikin se tarkoittaa siis sitä, että lapsella näkyy vain 2 annosta 3:sta ja se laskee viimeisintä palkkia tuolla selkeästi. Paikallinen perehdytys ja koulutus on siis ihan hirveän tärkeää, että siellä käydään läpi sitä rokotusten kirjaamista, huolellisesti suunnitellaan paikalliset koulutukset, vastuuhenkilöt siihen kouluttamiseen on nimetty, tehdään säännöllisiä kertauksia, huomioidaan uudet työntekijät, keikkatyöntekijät, lyhytaikaiset muut työntekijät, opiskelijat, kaikki, jotka näitä töitä tekevät ja kirjaavat rokotteita tai liittyvät jotenkin rokotustoimintaan, niin on hyvä, että on perehtynyt tähän asiaan. Ja sitten pitää olla ihan nämä erilliset niin kuin tämmöiset kirjalliset ja kuvalliset ohjeet ja eri toimipisteissä
huomioida kaikki ne toimipisteet, että kaikkialla on sitten ajantasalla olevat ohjeet. Ja sitten tietysti on tärkeää, että ne ohjeet muutetaan ja henkilöstö uudelleen koulutetaan, ja jos vaikka tulee muutoksia siihen tilanteeseen tai on havaittu joku puute siellä kirjaamisessa tai tilastoinnissa ja nähdään, että rokotuskattavuudet on matalemmat kuin mitä ne oikeasti on, kun ruvetaan tilannetta tarkistamaan. Sitten tämä rokotusten kirjaamisesta tiedonsiirrosta vielä muutama asia. Eli se tavallaan, tuolla aikaisemmin jo mainitsin, että se rokotustietojen tarkistaminen paikallisesti on hyvin tärkeää, että tarkistellaan aina sitä, että onko se rakenteisuus siellä olemassa, eränumerot, käynnin tilastoinnit ja toteutumiset, että olisi nimetty vastuuhenkilö tai vastuuhenkilöt, joiden tehtävänä olisi aika ajoin tilanteen tarkistaminen. Ja aina jos tapahtuu joku muutos potilastietojärjestelmässä tai tulee päivitys tai jotain muuta, että siellä niin kuin joku katsoo, että hommat pelaa sen jälkeen myös. Eli esimerkiksi kun meillä jossain kattavuuskartassa on nyt harmaata jollakin alueella, kuntakohtaisissa tai terveyskeskuskohtaisissakin tiedoissa, niin se tarkoittaa sitä, että juuri sillä hetkellä, kun me olemme laskeneet näitä kattavuuksia, niin emme ole siltä alueelta saaneet sitten riittävästi niitä tietoja. Tai sitten kyseessä on alue, jossa on alle 15 lapsen syntyvyys. Mutta siellä nyt voi sitten paikallisesti katsella niitä karttoja, ja toivomme tietysti myös, että terveyskeskusten pääkäyttäjät ihan myös vaikka käyvät katsomassa niitä karttoja. Se on nyt hyvin valaisevaa. Ja tosiaan tämä avoilmatiedonsiirron paikallinen seuranta on siis keskeistä. Ja sitten tietysti tässä tarvitaan kovasti sitä tiedonkulkua rokottajan, paikallisen sovellusasiantuntijan ja ohjelmistotoimittajan ja THL:n välille. Ja THL auttaa mielellään kaikissa sellaisissa tilanteissa, joissa vaan voi. Ja rokotusrekisterin vastuuhenkilöt ovat niitä, joita voi lähestyä, jos on joku paikallinen ongelma, johon tarvitsee apua. Ja rokotusrekisterillä on oma se sähköpostilaatikko. Löytyy sieltä rokotuskattavuus tilastointi tai anteeksi, että rokotuskattavuus kuntakohtaisten tiivistelmien laskeutumissivulta ja sen rokotuskattavuuskartan laskeutumissivulta. Sinne on linkki siellä meidän lasten rokotuskattavuussivulla, niin siihen paikkaan, mistä sitten voi löytää nämä tärkeät yhteystiedot, mihin voi olla yhteydessä, jos havaitsee jotain ongelmia. Eli rokotustietojen laatu ja kattavuus on hyvää yhteistyötä, ja siinä tarvitaan kaikkia näitä neljää tahoa, ja mielellään tehdään yhteistyötä teidän kanssanne, jotta meillä sitten rokotustiedot ovat ajantasalla ja me pystymme niitä tietoja keräämään kattavasti, ja sitten että kenttä pystyy tietoja hyödyntämään myös kattavasti. Ja viimeisenä kuvana mulla on taas muistilappu tästä, tarkemmat ohjeet tosiaan siellä löytyy sieltä tästä kirjaamisesta, sieltä meidän THL, meidän täältä infektiotaudit ja rokotukset -sivustolta. Tämä uusi sivusto, joka tuossa julkaistiin taannoin, niin sieltä nyt sitten löytyy nämä rokotuskattavuusasiat myös täältä tietoa rokotuksista -osiosta. Ja lämpimästi suosittelemme, että muutenkin nyt aina ajan sallimissa puitteissa, niin perehtyy tähän sivustoon, koska sieltä löytyy tietysti paljon myös montaa muuta ohjetta. Hyvä, kiitos. Tässä olisi tämä esitys.